Mitkä ovat Puolan lipun värit? Tiedän. Tiedän? Luulen tietäväni. Morjesta vaan, pojat! Mä olen Artturi Sakari... Istu tohon noin, palvellaan ihan kohta. Artturi Sakari Reinikainen. Kiitos. Minä kyllä pystyn keskittymään kahteenkin probleemaan samanaikaisesti. Ei sitä muuten ylikomisaarioksi pääsisikään. Oletteko te Artturi Sakari Reinikainen? Hyvää iltaa ja olen. Ek, sulla kilahti. Niin. Pullo, valko, viiniä ja kaksi lasia.